Ooh, loading. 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 Oh yeah. Onko me täällä vielä? Jep. Hei kaikki, mä tätä Sofia, tää pelaan. Hei Chase! Let's do this. Yeah. No niin. Jos te tiedä mitä peliä hyppii näistä platformeista ja mennä pakoon tosta jättilästä apenaasta, niin mä tän ei. Ja tän takia tää niin peli nimi on Ape Chase. Ape seuraa sinua. Ja uutta sun portaali, mä missin portaali. Mut joo, joo. Syypitää ja sitten tässä yritetään selviytyä. Ja se tippu ei saa mennä piikkeihin. Mä pelaan. Älä lyö mua, sä vaan tavoitan teet viime videolla. Tässä, joo. Te voitte pelata tämän, mä annan linkin tälle pelille. Linkin tähän pelille. Se on Google. Se on Play Storessa, pelikaupassa. Ja mä annan teille linkin tähän peliin. Yes! No niin! Eikä bossi odottu. B pois poju. Sweet! Boom! Good to do! Wait. Sanoa, sä harhautit mua, ei keskittyä! Mä en nyt voi aivan tarkon. Miettäin, katsotaan missä on. Funnel cakes, mä sain aika paljon funnel cakesia. Joo, tässä me hypitään ja pelataan tossa voimella. Noin alas on mun vuoro pelata. Sitten miten sä pärjät nolle. Pärjätä vaan lukkoon, okei? Okay? Otetaan baby. No niin, joo, otta tämä sitten. Otta vaikka. Minulle. Toivottavasti on testa, koska se on sitten mulle.
tamburin päällä. Nolle sanoi äsken, että pääsi tähän asti, mutta ei ole voittanut tuota bossia. Toivottavasti on niin, koska en voittaa tätä hard storya. Kiitoksen Nolle. Hyvä tietä Nolle. Onko sä voitit bossia, tai pystytkö selviytyä? Tarvitsis kauan mennä toiselle bossille? Jei! On se niin se, mutta... Mä toivon, että sä et... Kyllä sä sait lapikoinnin Nolle. Oh, sä pystyt taas pyssy Nolle. Oh my god, Nolle. Mitä sä pystyt pyssyjä? Kaas niitä pyssyjä. Mä en tiedä, mitä ne pystyt tekemään. Ehkä ne on pysykö... Okei, Nolle, tässä portaali! Nolle! Pitää mennä portaalille. Nolle, sä rikoit mun high score. Nolle, sä rikoit mun high score. Sä menit toisen bossille? Nolle! Nyt tässä on armori jäbä. Armori ei. Jolla hieno armori päällä. Katso häntä, ihan armori. Oh no! Nolle! Ai jos on pelillä on edes loppua ikinä. Nyt on... Me taitaa juuri nytten päästä... Mä lasin kuitenkin taas bossiin! Mitä hitsiä mulle? Joo, katso se. Mä en odota... Mä en tiedä, että Nolle oli näin hyvä tässä pelissä. Nolle, ootko harjoittelut yöllä? Oh, harmi. Mä rikoit mun high score. Nolle. Älä hikku mun hakkuusi, okei. Okay. Joo, no nyt tosotin funnel cake, ja nyt me saamme uuden jätkeen, katsotaan koko kaalun. Vaan saatiin lisää tuolla. Mä ehkä saanut mua vaan huono onnea. Mitä et? Kyllä on huono. Oikeesti, mä en saa. Palmeks aika huono käyttää. I'm Drizzy. Mä oon katsot Drizzy, hän mulle Pew, pew, pew.
se rikko se. Koska mä oon vaan... No! Niin, miten se tapahtui? Ei kato, mä en tiedä mitäskö tapahtui. Se taisi olla pelkkä peliglitchi. Peli taisi äsken glitchataa. Joo, peli taisi äsken glitchataa. Mitä tätä peliä vaivaa? Tää peli äsken glitchasi. No joo, jatko mä sun vuorona. Beauty, partner! Oh, paljon alle. Joo, musiikki. Mitä kolme? Sä et saa karkkia, jos sä koko ajan lyöt mua, okei? Oh, mainos. Näin. Me emme saa katsota, jotka käy hirveästi. Are we gonna play or what? Jei, gamer! En ole gamer. Vittu, aikaa niin kuin aikaa. Kaksi kertaa tai kolme kertaa. Noin, me oksi. Mä hyppiän näiden yli. Ja mä laitan linkin tähän pelille, jos mä oon tota. Niin kun mä laitin linkin. Boom ja boom. Katso, easy peasy mellow squeeze. Easy hello. Olis siisti, jos äkkiä voi. Mä sain achievement! Miksi meidän kaksi iskoa lyö noita kiveä? Mitä kaksi iskoa lyö kiveä? Sop pelottaa! Tää on aika hauska, mutta tää... Tavannalle mielenkiintoinen. Mun mielestä Juusi on parempi. Tää peli ei oo paha, mutta Juusi on mun mielestä kyllä parempi. Koska on siis kaupeli, jolla on oikeastaan vahva kaupeli. Mitä se on tullut? On majo ottaa. Katso vaan, että majo ottaa. Ootko tosissasi? Pitää ottaa valintoja. Jotkut vaan jotkut vie väärän juttuun. Täällä on taidon oikeasti, kun sun ennätyksesi sen. Saada heippa sun ennätyksesi. Koska mä taidon oikeasti voittaa sun ennätyksen. Oh, heti parani. Parani ihan voittaa. No, tuo on vaikea väistö, oh my god. Tuo kivi tähän äsken heitti. On tuhuttumaton kivi. Joo, tavallaan tuo jättää.
Okei, sä et edes puu! Tuota, kyllä puut, mutta ne ei ymmärrä sinua. Vaan mä ymmärrän. Ei vaan se vaikea sulla olla tupettaja. Noni. Oikein koska se mua on pakko näyttää, mitä pystyt tekemään. Noniin, ja aloitetaan! Mä en todella katso mainosta vaan, koska haluaisin näyttää, mitä pystyt tekemään. Se olisi vain kutsua. Kuka?
Jenkins out! Joo, Nalle pelas, mä en pelaus, vaan mitä Nalle? Joo, se pitäis sanoa, että sä pelasit, koska sitten mä en ole huonolta vaan näytä. Mä oon katsoa kaikki mun blabikointi. Ai joo, nämä. Ongmeriteen, sitten... Atsu on sanota Jenkins out. Jee, Blabik, funnel cakes, me tarvitsemme funnel cakesia. Noin jaa, me saatiin, me saatiin funnel cakesia. Yes. Nyt saamme uuden hahmon. Kuka se olisiko se on? Olisiko se on Mike? Funnel cakes, Blabik coins. Noin, mitä uskot se on nyt tällä kertaa? Jos me otan... Sä oot jousattu. Mä oon sitten Blabikansia. Ihan sama, mä en välttä. Mikä on kuvataan Blabikansia? Kaikki on hyvin. Okei, äsken tuli toinen mainos. Koska on mainosnappia. Mainosarkku on vahingossa. Whoopsis! Se oli iso whoopsis. Vai mitä Lalle? Ai whoopsata. Peppua. Jes, viimeinkin noin. Mikä musko on? Musko se on Mike? Musko on, että se on Mumi. Se on Hunter! Nyt en mä ajan! No niin, Nalle, mikä sä oot... Musko on... Musko on... Me saa... Okei, pitää... No niin, siinä on jokin ja vaan me nopeasti näyttää mitään... Hunter? Animaatio oli niin auto. Se vaan niinku vaan tippui oudosti. It's amazing! Yeah! It's amazing! Nyt ei tuotetaan tämä ei... Tuotetaan tai... Miks on tiiloinen? Tuotetaan näitä! Me just tuotti näin banaani! Mä olen puhelani! On toinen banaani? Ja vaan tuotaan se. Boom! Tuo tuotiin sun toinen banaani on ikävä. Se palat olis maksaa paljon. Mitä olet? Mitä? Ei, mä, ei. Nolle. Mä en aio, ei Nolle. Mitä sun vaivaa Nolle? Ei. Sä voit kyllä, jos sä... Mitä itse olet? Sä tippat täpjämään! No, minä voin nyt loppu tähän, koska... Se on vainko tai tahalteen. Mikä se olisi? Olisiko se vainko tai tahalteen? Ai vainko? Uskon sua. No niin, ja joo. Ja minä lukkaan! Etkö halua? Mutta video on sitten ihan pitkä, jos me jatketaan sitä, okei? Okay? Me pitää lopettaa video tähän. Me voimme tehdä huomenna YouTube-video. Selvä, selvä. Joo, me lopetaan vielä tähän ja laittakaa kanavaa, jos tykkäsit, että jatkuu kanavaa.
Ja joo, tuolla on tämmöinen, jotka... Mikä on jo monista? Minä en!